Nuurista vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas, ja tervetuloa jälleen kerran Subnautican pariin. Viime videossa me alettiin tätä meidän basea rakentelemaan, ja oli tullut ihan hyviä kommentteja itse asiassa jälleen kerran. Tällä kertaa oli sanottu, että ilmeisesti jossakin päivityksessä oli tehty sillä tavalla, että tämä niinku voimakennolaturi, niin se ei enää toimi sillä tavalla, että me saadaan niinku ladattua tähän enemmän energiaa kuin mitä tämä alus kuluttaa. Eli suomeksi sanottuna, niin tämä on käytännössä ihan hyödytön nykyään Kykloopissa, koska tämä kuluttaa ja lataa yhtä paljon energiaa. Eli hyöty on nolla. Mutta siitä tulikin mieleen se, että kun me tuota basea saatiin rakennettua ja tehtyä tuonne, niin mehän voidaan tehdä silleen, että me otetaan tämä voimakennolaturi tästä, niin otetaan inventooriin mukaan. Ja sitten näin. Otetaan inventooriin mukaan ja käydään rakentamassa tuonne baseen, niin saadaan jotakin hyödyllistä aikaiseksi. No niin. Ja tosiaan, sitäkin oli sanottu, että mulla on kommentoitu vähän aikaa jonkin verran, mulla on tämä suojausmoduuli juttu päällä. Puolustusjärjestelmä päällä. Mutta mitä mä oon ymmärtänyt, niin se ei ole automaattinen, eli sitä pitää painaa, että se menee hetkeksi päälle. Niin sen ei pitäisi kuluttaa meikäläisen energioita virtoja. Tännehän tuli muuten aika nopeaa pimiä. Sehän meinaa, että mennään ihan just nukkumaan, kunhan me ollaan, joo, kaikki vissiin ok. Let's go sleep. Meitä voi syödä jotain ennen sitä, mutta näköjään meillä ei ole mitään kasvanut täällä, niin no, se menee nyt näin. Ja ootte myös ihmetellyt, että miksi mä en noita perunoita syö, näitä kiinalaisia perunoita, vai mitä nyt olikaan. Mikä tän nimi olikaan, Kiinan peruna, mutta sen mä syön sen takia, kun antaa ihan järkyttävän vähän mitään. Verrattuna näihin niinku meloneihin, näähän aivan mahtavia nää niinku marmorimelonit. Noin, me saatiin niinku kaikki saatiin täyteen. Voisi muuten laittaa muutama kasvomaakkia lisää, koska voidaan. Tosta noin, marmorimeloni siemen, tosta noin ja bum. Noin, se on ihan ok, mutta lähdetään tosiaan käymään tuolla meidän baseissa ja yritetään saada tämä meidän energiakennolaturi toimimaan. Itse asiassa niin ennen kuin me lähdetään käymään siellä baseissa, niin mä laitan mahdollisimman paljon näitä tyhjiä energiakennoja mukaan, niin. Mutta hetki, siihen menee kaksi. No joo. No meillä on 64% yhdessä näistä kennoista, niin laitetaan se tänne näin. Ja sitten käydään laittamassa näin kaksi kennoa lataamaan tuonne. Ja onhan mulla moottori kiinni. On, hyvä. Moottori on kiinni, niin se ei vie virta. No niin, let's go! Ja mulla tosta, unohinko mä peräti viime videossa tän Brown-suitin, tämän Glyph-suitin tänne. Tuonne. Kyllähän minä unohdin, kuten näitte. Sitäkin oli kommentoitu, että älä unohda sitä sinne ja lähde pois. Se voisi ihan hyvin tyyli käydäkin. Aha, ai niin, siellä oli sekin. Joo, mennään tänne meidän tukikohtaan ja laitetaan asiat tapahtumaan. Eli sekalainen kahviautomaatti. Syntetisoi kosteutta. Kofeinitonta kahvia. Eihän se ole mitään kahvia, se on jotakin aivan muuta. Mut sisämoduulit, missä meillä oli se? Tässähän tämä on. Pistetään tää vähän, mihin tautta laittaa. Pistän tää itse vaikka tuohon näin. Yes. Sille, että tähän mahtuu kaappeja tarvittaessa, mutta kuitenkin, että vielä halutaan laajentaa, niin kuin tähän huoneen tai jotakin, niin nekin onnistuu. Joo, pistää lataamaan meidän energiakennot linkin tosta noin. Ja näin helposti se onnistuu. Kuinka hitaasti nämä latautuu? Melko hitaasti. Anyways, skannerihuonekin piti saada rakennettua. Ja mitä sen nyt vaatikaan? Katsotaanpas nyt taas, kun mä onnistuin unohtamaan. Niin kuin fabrikaattorikin piti saada rakennettua. Aivan. Se vaati mikrosirun, kyllä. Ja mikrosiru vaatii mitä se nyt vaatikaan? Olen onnistunut unohtamaan tämän hienon asian. Ja mä muuten viime videossani käynyt keräilemässä näitä. Miksi mun aivot toimi nyt yhtään? Eikö mä viime videossa käynyt keräilemässä niitä ihmeen koraalihommia täältä? Miksi niitä näin mun inventoorissa? Mä oon sun heittämään jonnekin, että unohdanko mä jotain. Muisti toimii kyllä 10/10. Näin. Anyways, katsotaan nopsa, että missä täällä olikaan niitä. Kerätään kaiken varalta niin muutama talteen. Pöytäkoralli. Tää tuon korallilase. Pöytäkoralli. Kerätään muutama pöytäkoralli-laatta täyteen ja viedään sitten meidän alukseen. Voi olla, että mä oon unohtanut tallentaa tämän mun pelin, tästä mä oikeesti unohdan, että mihin mä oon vien. Varmaan sen alukseen, jos mä oon ne ottanut jostakin mukaan. Katsotaanpas, catchetaanpas. Täällä löytyy kyllä vaikka löytyy vaikka minkälaisia asioita, mutta pöytäkorallia ei nyt näy täällä jossain. Mä olen senkin unohtanut, missä sekin on. Joku tyylin dementia iskee. Tällä tavallahan me voisimme uida melkein tuonne meidän aluksellemme saakka, mutta ei todellakaan lähdetä niin kauas uimaan. Näin. Niitä pöytäkoralleja oli kyllä täällä, oli yllättävän paljon. Mä muistan sen, että niitä oli ihan hirveä kasa täällä jossain yli seinässä kiinni. Mutta nyt en näe niitä jostain syystä. 30 sekuntia happea edellä. Oh nei, me kuollaan. Oh nei. Ei kyllä tää happea riittää ihan hyvin. No anyways,
Mennään takaisin tuonne meidän alukseen. No jos siis siellä kaapissa ne on täällä, jos ei ole niin, niin mä oon ottanut vaan tallentaa. Mutta täällä voi katsoa tosiaan, että mitä se mikrosiruhomma vaatikaan tuota. Mitäs se vaatikaan? Meillä on tätä litiumia tässä kuinka paljon täällä niin ylimääräisenä. Näistäkin voisi yrittää päästä eroon. Johan meillä tosiaan, sitäkin oli, nyt se sekin tuli mieleen. Sitäkin oli kommentoitu, että mullahan voimakennoja täällä meidän kaapeissa. Herp derp. Voimakennoja tuolla meidän kaapeissa, mitä mä oon vaan niinku unohtanut. Niistä olisi vähän energiaa saanut, jos olisi käynyt niin huono tuuri, että se on niin energia loppunut kokonaan. No, vaihdetaan anyways, vaihdetaan nämä meidän täydet kennot tänne, niin nyt pitäisi virtaa olla jonkin verran. Ja katsotaan tosiaan, mitä se mikrosiru vaatikaan, niin nähdään sekin. Eli mikrosiru, se vaatii pöytäkorran näytettä 2 kultaa ja kuparijohtoa. Noita kaikkea meillä pitäisi olla. Voisi lukea se pöytäkorralle näyttää, mitä mä nyt jostakin syystä näe täällä missään. Jep, mä taisin unohtaa tallentaa silloin, mutta enkä mä mitään kummosempia muutenkaan saanut viimeksi ennen sitä tallentamista aikaa, niin emme varmaan menetetty sinänsä mitään. Joo, täällä ei tosiaan, mitä mä nopea katon, ei näy. No can see. Eikö siellä? Siellähän niitä on. Nyt minä derppailen niin oikeasti aivan hirveästi. Mutta okei, tämä on ok. Sitten piti kuparia saa hiukan. Kuparia piti saa jonkin verran, niin me saadaan Kuparia piti saada kuparijohtoa. Sitten vielä kultaa piti olla ihan vähän. Se kultahan mä taisin, että se nähdään jossakin täällä. Oliko se tämä? Joo, kulta. Noin. Okei, me tarvitaan saada kaikki, mitä me tarvitaan. Toivottavasti. Let's see. Eli rakennetaan kuparijohto. Pum. Näin. Kyllä. Ja mikrosiru. Nohoi. Me saadaan fabrikaattorikin tehtyä tuonne meidän baseen. Siisti homma. Mahtavaa. Uhu. Yes. Olemme saaneet jotain aikaiseksi. Pitäis tänne Kyklopinkin laittaa, yrittää rakentaa se automaattinen palosammutusjärjestelmä. Miten täällä tulee näin nopeasti? Täällä ei montaa minuuttia ehtinyt mennä, niin tänne tuli takas. Tai tuli taas joku ilta tai joku vastaava. No, ei voi mitään, mutta tää muuten ei lataa kovin. Tää lataa yllättävän hitaasti. Mut tosiaan fabrikaattori, mihin me se halutaan tehdä. Fabrikaattori, tehdään se vaikka tähän viereen, koska miksi ei. Näin, siihen fabrikator. Nuhuin, kyllä. Nyt täältä löytyy asioita, mitä me tarvitaan. Mahtava homma. Se skannerihuone, mitä se vaatikaan. Scanner room, missä se nyt onkaan. Se on tämä. Se vaatii mikrosiruja 2 titaania emaloitua lasia. Emaloitu lasi, niin sehän oli tosiaan näitä vaanian hampaita tai niitä muistaakseni. Joo. Ja mikrosiruja vaatii 2. Hetkinen. Mikrosiruja vaatii 2, eli käytännössä pöytäkorrelta meillä löytyy, kultaa löytyy. Onko meillä tarpeeksi kuparia? Kuparista itse taitaa nyt ihan kiinni. Käyn katsomassa, että jos meillä on tarpeeksi kuparia, niin tuonne ei pitäisi olla mikään ongelma. Kyllä mä muistelin sinne, että meillä on aika paljon kuparia, mutta käydään tarkistamassa. Koska jos meillä on kuparit, niin nyt me tiedetään, miten tuo tehdään, niin me saadaan aika nopeasti tehtyäkin. Katsotaan. Siellä on kuparia kyllä ja sielläkin. No täälläkin. Okei, mulla on ihan miten sattuu. Mutta joo, meillä oli kuparia ihan tarpeeksi. Sitä ei ollut niin mitään ongelmaa. Sitten täältä muutama kulta ja sitten vielä pöytäkorrelle näyttö, oliko se 4. Näin. Me saadaan yli samaan tien tehtyä. No, mikä meillä jää tosiaan puuttuvaksi on se emaloitu lasi. Jos käy näitä vaaniota etsimässä muutama, niin saadaan sitä, niitä hampaitakin irti. Mutta katsotaanpa, kuparijohtoa tosiaan 2 pitää tehdä. Että me saadaan 2 mikrosirua näin. Jees, siitä 2 mikrosirua, boom. Ja boom. Näin, kätevää. Me olemme melkein onnistuneet laajentamaan meidän baseiämme täällä maanalaisessa sokkelossa kautta tunnelissa kautta, mikä tekin onkaan. Me voisi mennä nukkumaan sitä tyyppiä. Et ole vielä tarpeeksi väsynyt nukkuaksesi. No miksi? No, mut täällä tuli niin nopea tää ilta. Miksi tänne tuli näin nopea tämä ilta? En ymmärrä. Ja tekis niin mieli lähteä hakemaan se meidän brownsuitti tuolta, mutta kun täällä ei näe mitään, niin varmaan joku hyökkää meidän päälle. Parempi toivoa, että niin ei käy. No oikein, me lähetään. Kukaan ei hyökkää meidän päälle. Mä toivon niin. Mä en niinku näe yhtään mitään, niin tässä niinku kunnon jumpscare, kun iso otus kävis vaan päälle yhtäkkiä. Mutta hei, siinä se on. Tervetuloa, kapteeni. Miten tää roikku ilmassa tää brownsuit? Mitä ihmettä? Tää niinku roikku tuossa ilmassa. Ihan niinku, mitä? En tiedä. Mennäänpä itse asiassa mennään eteenpäin täällä. Mä yritän etsiä niitä vaanioita lisää, niin mennään vaan ihan kasuaalisesti eteenpäin ja yritetään mekin löytää vaanioita. Oliko se bronze? Miten se muuten meni? Oliko se merikoilla niin pitää... Oho. Oliko se, siis kun tää vaania puree merikoita, niin sehän saattaa tiputtaa hampaan. Mutta mä en muista, että oliko tässä bronze sama homma, että se tätä puree, niin tiputtaako silloin mitään hampaita. Eikä ei mitään muistikuvaa. Ei, siinä on joku kivi. Tavaruudet tulla täynnä. What? Mitä siinä olikaan? Kuparimalmia, no kyllä toi kelepaa.
Jos. En tiedä, käydä katto. No niin. Mitähän meillä muuten, hetkinen, tämähän tämä meidän pukumehan on täynnä jotain asioita, mitä siellä on. What do we have here? Niin, täällä oli ihan hirveästi tuota nikkelimalmia, litiumia ja kaikkia noita roskia. Niin, nekin pitäisi käydä tyhjentämässä, mutta tuota, ehkä me pärjätään vielä vähän aikaa ilman. Ja mä en muista yhtään, että millaisilla alueilla niitä vaanioita oli, mutta kun täällä alkaa olemaan paljon näitä köynnyshommia, niin täällä varmaan löytyy. No siellähän me ensimmäinen vaania. Hello my friend, tus tänne. Äläpä nyt viestää meidän romuhommaa sitten, tänne sieltä, noniin, tänne sieltä, purasen mua. Come on, hei. Merikoihin ne käy kiinni, jotka meillä on tällainen kunnon puku, niin niitä ei enää niinku kiinnostakaan. Mitä pelleily se tällainen homma on, hei? Ja miksei muuta tota... Okei, joo. Tuli muuten mieleen ihan näin randomisti, että tuota... Meidänhän kannattaa jättää joku beaconi tai joku vastaava tänne meidän basein luokse, koska tuota... Kuten huomaatte, niin siinä ei automaattisesti ole mitään merkkiä, että hei, täällähän on jotain. Meidän niinku pitäisi beaconi tehdä, että me niinku oikeesti löydetään tää base vielä joskus. Olipa hyvä, että nyt huomasin, niin... Tää homma korjantuu melko helposti. Näin, missä se base muuten olikaan täällä? Hyvä, että täällä ei oikeesti näe paljon mitään, täällä on niin pimiä. Se oli vissi täällä alhaalla se base, näinhän se taisi mennä. Uhuu, yes, me tiputaan ja räjähdetään kohta. Jaha, se ei ainakaan tässä oo. Mielenkiintois. Mihin mä rakensin sen? Where did I build the base? Hyvä, siis... Ei, mä en vieläkään ymmärrä, miten tänne tuli näin pimiä. Onkohan tässä, että niinku tässä jotenkin tyyli vuoden ajan, no ei vuoden ajan on huono sana, mutta että joskus jotkut päät on lyhyempiä, jotkut päät on pitempiä tai vastaavaa meininkiä. En tiedä. Mutta tuota... Noin. Niin. Jos tänne vähän valoisampaa tulisi, niin olisi mukavampi nähdäkin, missä täällä on asioita. Meidän valo, niin tää näyttää niinku sen muutaman metrin eteenpäin, mitä meillä tällä hetkellä, tai mikä meillä on tällä hetkellä käytössä, mutta se ei hirveesti lohduta meitä. Tota noin, mitäs varjoa sieltä? Aina tuli noista ilmeisesti. Ei, tuollahan se on! No niin, löytyhän se. Tuonne pitäis tyyli jotakin omia valohommia rakentaa tai vastaavaa, että hei, täälläkin on beissi. Tulkaa tänne. Mutta joo, viedään tää meidän puku tähän viereen ja hypätään beissi sisälle. Niinku bum ja bum. Näin. Yes. Paljon muuten meidän energiakin nyt on latautuneet täällä. Näin ei kyllä tosiaan hirveen nopea lataudu. Mutta on beacon, niin sehän musta kyllä aika helppo tehdä, aika halpa. Katsotaan, missä se nyt olisi täällä. Ei se väline, se varustus. Lämpömittari. Huhu, mihin me sellaista tarvit? En tiedä. Niin, tuota noin. Katsotaanpas. High capacity O2 tank. Okei, eli tässä pystyy niinku joku paremman tanki. Paremman ilmahappitankin rakentamaan, eikä se kyllä maksa paljon mitään. No, ei niin, se on sijoitettavissa taisi olla, joo. Hetkinen. Majakka. Vissi just tuo, joo. Okei, majakka. Kuparijohto titan, eli paljon käytössä ei paljon mitään. Kuparia meillä taas onneksi, no kuparia meillä on yksi inventorissa, mutta se ei riitä. Joten we must go to the ship, joka on tuossa, kyllä. Käydään tekemässä meidän majakkaa, sitten me voidaan lähteä vähän niin eteenpäin matkustelemaan. Voi vaikka melkein lähteä koko kykloopilla matkustelemaan, niin päästään sen merikon luokse vähän nopeampaa. Ideana on tosiaan niin saada se vaanian hammas, niin päästään rakentelemaan lisää. Tosiaan kupari on ihan kiva saada. Kultaa täällä aivan hirviästi. Tässä on tuossa kupari, no niin kätevää. Siitä näin, sitten noin ja näin, noin ja noin ja näin ja noin ja nyin ja niin edelleen. Noin, yes, siitä saatiin toi ja siitä saatiin... Majakka. Tää on kyllä majakka, beacon. No en mä tiedä, kyllä se on ihan pätevä suomen suomalla tavallaan. Joo tuota, mihin me uskaltaan heittää? Heitetään tää majakka tuota... Mikä se nyt on näistä? Tuo. Heitäis tähän meidän vaahtosammuttimen tilalle, niin tuota... Saadaan sekin näin käyttöön. Ja tuota, yes. Tänähän majakan pystyy vissiin jättää ihan niinku, tää jää tähän veteen kellumaan. Näin, se voi jättää vaikka tuohon. Näin ja... Tähän pystyy nimeämään jotenkin. Muokkaa majakan nimeä. Mistä tuu? What? Tuos. Majakka 2. Base lähellä. Lähellä mitä? Lähellä pelottavaa. Pelottavaa P. Laitan vaikka pelottava paikka, koska se on vähän lyhyempi. Näin. Kyllä. Vissiin näkyy vähän kauemmin. Joo, siinä meidän majakka, se toivottavasti toimii on päällä. Tässä sitä ei näy niinku mitään merkkejä tai mitään. Joo, pelottava paikka. No niin, kätevää. Yes. Tuota noin. Emme varmaan tarvitse tuota brown suittia mukaan, jos me halutaan tuota vaikka merikoi tuoda tänne lähemmäs.
Emmäs me voidaan niinku mennä tällä Kykloopilla ja sitten tuoda se Meriko suoraan tänne, niin ei me varmaan Brownsuitia tarvitse sinne asti viiä, ottaa mukaan. Joo, let's go! Engine! 41%. Hirviät määrät energiaa. Näin, lähdetään matkustamaan. Vähän aikaa pystytään matkustamaan tällä niinkö kaikista nopeammalla vauhdilla, mutta ei hirveen kauan. Räjähtää kohta tää moottori, ylikuumina syttyy palaamaan. Oliko se kommentti sanottu, että täällä pystyy niinkö 30 sekuntia matkustamaan, eli olisi varmaan ihan hyvä tuota laittaa. Engine overheat, noniin. Tässä vaiheessa hiljennetään vähän tuota vauhtia ja toivotaan, että tää moottori... Mä hiljensin sitä vauhtia, hei! Mä oikeesti hiljensin sitä vauhtia, mitä meininkä se tällainen on? Onneksi mulla on palosammutin, joka toimii ja auttaa. Milloin tää meidän alus? Jaha, meillä on moottori tulessa, aivan! Tää ei kyllä kovin nopeaa, tai kovin kauan ei kestä. Se on tällä puolella tuo liekit. Noniin, sammuppa nytte! Sammuppa siitä, noniin, hyvä. Hyvä juttu, hei. Näin. Ei, se ei paljon vaatinut meiltä. Let's go, let's continue. Eli tämäkin ilmeisesti tämäkin pikkaisen rasittaa tuota moottoria, mutta ei niinkö mitenkään super paljon. Oi jättäkö tää on matalaa tää vesi? Oi jättä, tää on super matalaa. Jos mä vähän... Tekis niin mieli painaa tuossa kaikista nopeimmasta, mutta kuten huomaatte, niin sillä ei kauaa mennä. Se on tosiaan tollanen äkkiä karkuun, niin systeemi. No niin, hei, peli, yes. Oi, meillä on niinku kunnon kuskea, ratti vähän heilu, mutta alus ei paljon ollenkaan liiku. Joo, ja merikoi on täällä hyvin lähellä, lähestymme sitä koko ajan. Äläpä nyt törmää mun kauniseen alukseen, eli se on kiellettyä hommaa, minä kiellään sen täysin, näin. Ja vieläkin tää jännä, kun me nähdään tonne niinku seinien läpi, että jaha, tuollahan asioita. Mä en tiedä, onko tuo bugi vaan, kun on ihan tarkoituksellista, mutta anyways. Hiekkakivilohkari, no niin, se on hyvä, että nyt nähdään. Niin, täältä me lähdetään pois, yes. Näin, voisi sitten katsoa tuota... Itse asiassa hetkinen, mehän pitää täällä rakentaa se tuota... Se syvyyspäivitys, nyt vasta tuli mieleen, kun sitä ei vissiin pysty muuten rakentamaankaan. Eli hetkinen, missä se nyt on? Yleiset modyylit. Ei sitä nyt tässä ollut, vaan oliko pikemminkin täällä modifikaatiopöydällä, millä se päästiin rakentamaan. Muistanko minä oikein, vai muistanko minä väärin? Kuka tietää? Niin täällä, katsotaanpas. Kykloopin päivitykset. Kykloopin runkomoduuli MK2. Nikkelimalmi löytyy, Kykloopin runkomoduuli 1 löytyy, kunhan käy hakemassa. Kuituteräsarkkoja 5 kipaletta. Meillä on muistakin, täällä oli vähän enemmän resursseja, niin voitaisiin itse katsoa tuota... Voitais katella ton rakentamista. Voidaan itse koittaa täällä rakentaa sen, kun me lähdetään takaisin. Mutta tuolta pistetään tää etsimään. Näitä. What? Hyllyky? Niin, ei se ollut hyllykykään, ei. Eikö tässä oikeesti näy enää noita niinkö metallinpalanen hommia tai näitä vastaavia, koska meidän pitäisi niitä löytää. Meillä on metalleissa aika paljon, koska 5 kuituteräsharkkoa, niin se ei oo kovin halpaa niinkö näin metallin kannalta. Sieni näyttää löytyy sieltä. Täältä löytyy kaikkia elohopeamalmia, kaikkia muuta roskaa. Pyörretori peto, sieltäkin löytyy roskaa. Titaanista ei löydy mitään, hetken kun täälläkään mitään. Ei, meillä niinkö titaanit on oikeesti melko vähissä. Meillä kyllä, tuota noin, siellä oli kyllä siellä toisen peisin lähellä, niin siellä oli kuinka paljon niitä niinkö näitä juttuja, mitä pystyy nostamaan. Eli näitä, mitä nyt on. Hyvä kun mä unohan nyt, niin sitä metalliromua. Siellä oli siellä toisen peisin lähellä kuinka paljon sitä, mutta mä tekisin oottanut tai toivonut, että olisi vähän enemmän niinkö tuota. Mutta täällä olisi niinku jotakin varastossa, mutta ei näköjään, täällä ei hirveesti oo. Mutta no anyways, tuota viedään tämä tänne aluksen kyytiin ja tuota, katsotaanko meillä täällä niinku aluksessa itessä hirveesti metallia. Menepäs nyt sinne, kiitos. Ja hylkyhän tosiaan taitaa olla, niin sellainen ihan iso alus, mikä on crashannut jonnekin, eikä sitä metalliromua. Mutta anyways, tuota, no siinä on 3 kipaletta metalliromua, siinä on vähän titaania, onko täällä lisää metalliromua, siinä on vähän metalliromua, noin. Onko täällä metalliromua, on täälläkin ihan vähän metalliromua. Okei, siinä on vähän titaania. No niin, yes. Saadaan nämä muutettua kätevästi. Tosta kaikista vaan titaania. Mä tiedän, että kuluttaa vähän energiaa, mutta pikkuvikoi ei se haittaa. Energia saa aina lisää. Näin. Kuinka paljon tämmönen kuluttaa kerralla energiaa? Että oliko se joku 2-3% sitä paljon kokonaismäärästä, vai muistakohan mä väärin? Ai niin, meidän pitäisi varmaan tuon moottori. Nyt tuli myös tuon moottorikin, että varmaan ihan hyvä sammuttaa, joten let's do that. 38% energiaa, että ei se nyt niin hirveästi sitä energiaa loppujen lopuksi kuluta. Mutta on niin, kuituteräsharkko, katsotaan mitä se vaatikaan. Kuituteräsharkko, missä se nyt onkaan? Tuo, se vaatii titaaniharkoa ja litiumia. Aivan, no eihän sekään kovin pahaa ole loppujen lopuksi.
Litiumiahan meillä kuitenkin oli muskin melko paljon, niin ei se on mikään hirveä menetys oo. Ja kuituterasharkkoa me saatiin titaaniharkkoa. Me saatiin 2 titaaniharkkoa tehtyä. Eli me ollaan melkein puoli välissä tässä vaiheessa. Meille titan ei taas heti ainakaan riittää kolmanteen. Joo, titan ei riitä ihan kolmanteen. Ei se mitään. Ai niin, tehdään me muuten nyt tästä, niin tehdään ensimmäinen kuituterasharkko. Näin. Saadaan rakennettua se syvyyspäytöshommat, me päästään käymään siellä vähän syvemmällä. Päästään käymään siellä voimalaitoshommelissa. Mutta tosiaan niin nyt tuli sekin mieleen, että meidän pitää tuo Bronzuiti tai Kykloppi, ei Kykloppi vaan tämä Merikoini, niihän pitää myös rakentaa se oma systeemi, että ne ei räjähdä myöskään, jos me lähdetään pois siitä aluksesta. Joo, siitä saadaan lisää metalliromua ja titaania. Me tarvitaan muuten litiumiakin ihan vähän se, missä meillä on litiumia täällä. Litium tuossa, siinä on litiumia aivan tarpeeksi, no niin. Mä nyt katson kaikki nämä arkut läpi, otetaan kaikki titanit, mitä meillä löytyy, niin otetaan hyötykäyttö. No tässähän löytyy kuinka paljon tuota. Näin, mitä romua meillä olisi täällä. Tyhjä voimakenno, heitä ne pois vähäksi aikaa. Ja ne mikrosiroika oli 2. Aivan. No mikrosiroika oli sen takia, että me saadaan tosiaan se skannerihuone rakennettu. Niin mä en usko, että mä niitä heittää, kun mä unohan kuitenkin ne tuon. No anyways, siitä lisää titania. Me tarvitaan, kyllä me 3 titaniharkkoa ainakin saadaan. Mä en tiedä, saataisiko me peräti ne kaikki 5 niin kuin ilman, että joutaa etsimään mitään. Mä en ole siitä en ole ihan täysin varma, se jää nähtäväksi. Ja noin, sitten siitä titaaniharkko. Meillä on nyt 3 titaaniharkkoa tehty. Saadaanko me 4 tehtyä suoraan? Jotenkin ainakin tämä joskus niinku hyppää pois, että kun tekee näitä, ja joskus ei hyppää. Niinku se, että tämä niinku menee kiinni tämä valikko. Saatiin Okei, 4 titaaniharkko. Kyllä me taidetaan saada itse asiassa kaikki nämä 5 tehtyä niinku ihan ilman, että joutaa etsimään mitään. 4 titaaniharkko. Ne viitteitä ihan saa viidettä meitä tarvitaan saada, niin me käydään hakemassa lisää titaneja tuolta alakerrasta. Siinä on kolmas kuituterasharkko, saadaanko 4. kuituterasharkko, eli me ollaan melkein niinku siellä. We are almost there, melkein valmiita, näin. Paljon meillä muuten puuttuu titania. Okei, me tarvitaan kymmenen titania, meidän pitää niinku 3 tuollaista metalliromuhommelia saada, löytää. Katsotaan, että riittääkö meillä nämä. 1, 2. Meillä on 8 titaania tuosta. Vielä pitäisi 2 saada, niin se on ihan perus titaania täältä jostain. Eikö, voiko olla, että meillä just ja kiinni siitä? Täällä niinku, ei, täällä ei ainakaan ollut Hetki, nyt on pakko tarkistaa. Kyllä 4, 8, jep. Eikö täällä oikeesti ole 2? No siinähän oli kuinka paljon. No niin, kyllä, me saadaan tuo tehtyä niinku saman tien. Eli titaniksi vaan kaikki. Näin. No itse katsotaan vielä, että meillä on 3 kuituteräs. Joo, 3 kuituteräsharkkoa löytyy, kyllä. Näin. 4. kuituteräsharkku ja kohta lähtee 5. ja viimeinen. Näin kätevää. Ja sitten tuosta noin. Siitä lähtee meidän viimeinen kuuteräsharkko. Kyllä, tämä on näin yksinkertaista puuhaa. Jotkut asiat on hyvin, hyvin yksinkertaisia ja jotkut eivät. What? Okei, mulla on yksi litiumi pitää vielä käydä hakemassa täältä. Näin. No ei, siellä oli. Tää oli litium, eikö ollutkin? Oli kyllä litium. Näin. Kuinka paljon energiaa mulla on muuten tuhlattu tästä aluksesta? Nyt vasta tuli mieleen. Meillä oli 38 äsken. 32. No ei toi kyllä, kuten sanoin, niin ei tuu kyllä kovin paljon tätä energiaa käytä. Eipä haittaa. Ja näin, kuituterasharkko, wuhu, yes, meillä on 5 kuituterasharkkoa tällä hetkellä. Mä itse asiassa, mitäköhän muuta se muuten vaatikaan? Muistakin tuota noin. Se vaatii vielä titaania, se niinkö MK2 homman tekeminen. Tuotaan se kohta, kun tuota näkyy, pystyykö tässä rakentamaan. Tässä ei pysty rakentamaan mutta ei se mitään käydä hakemassa tuon runkomoduuli meidän matkaan. Tässähän taisi olla, joo, tässä se on. Mikä se nyt onkaan näistä? Tuosta. Kyklopin runkomoduuli MK1. Näin. Murskautumissyvyys nyt 500 metriä, eli ei paljon mitään. Joo, siinä on niinku tuon mukana, sen täältä sitä titaania mukaan jonkin verran. Oikeastaan kaikki mitä täällä on. Ja mitähän muuta se vaatikaan. Käydään kattoo, sillä sen näkee. Näin. Kyllä. Ja missä tuollahan? Tuolle menee, täällä menee meidän base. Yes. Me olemme melkein siellä. We are so damn close. Katsotaan tuosta Kyklopin päivitykset ja sitten runkomoduli. Nikkelimalmia, sitähän se vaati. Sitä oli aivan hirveesti siellä Bronzuitella, mutta
Sanokaa, että mä oon tajunnut laittaa tänne jonnekin, tänne niinkö kyklopingin sitä nikkelimalmia, että me joudutaan ihan turhaan lähtemään takas sinne. Ja mä muistelin, että mä laitoin jonnekin sitä nikkelimalmia vähän piino siinä, onko kuinka paljon. No niin, ei mitään, komento takaisin. Tai mitä ihmettä. Näin. Sitten saadaan kyklopin runkomoduli MK. Mitä ihmettä se tällainen meininki on? Bugnautica iskee jälleen kerran. Niinkö, tää on niinkö, joka videossa tuntuu olevan kuin uusi bugi. Nyt meillä on niinkö tällainen kala ui ilmassa niinkö tällä meidän baseissa. Anteeks mitään, nyt se lähti pois. Bugnautica iskee jälleen. Kyllä, mutta joo, tuota noin. Käydään katsomassa, Kyklopin runkomoduli MK2 on melkein valmis. Tosta noin. Drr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 r
Mitäs muuta? Painekompensaattori MK3, kuiterasarkkoja 3, alumiinioksidin kristalli ja mikrosiru. Okei, okay, mikähän meillä muuten on nyt niin noissa koneissa alla? No onko tämä melkeinpä samaa hintaisia kaikki? Tääkin muuten vaatii ihan järkyttävän verran titaania. No anyways, tuota titania meillä ei kyllä tällä hetkellä oo. Ei tuo niin paljon titania vaikka tuo äskönen, mutta toikin pitää saada tehtyä. Meidän pitää nyt käydä se titania keräämässä nytten. Niin pitää lähteä titanin metsästysoperaatioon. Käydään vielä äkkiä asettamassa tää meidän konetta, tämä meidän laite tänne ja me ollaan valmiita. Bum bum bum. Mikäs siinä on? Korva palosammutin. No en. Näin. Meillä on 500 metriä oli murskautumisyys äsken, niin se on tämän jälkeen 1500 metriä. Pikkasen saatiin tuota syvyyttä lisää tähän. Näin. Mutta joo hei, mä oon sitä mieltä, että tää video on pikkuhiljaa hyvä alkaa tähän lopettamaan. Tallentaan peli vielä. Ja hei, toivottavasti piditte tästäkin Subnautica-videosta. Jos piditte, jättäkää ihmeessä tykkäs tälle videolle, niin se näyttää täältä nähdä jatkossakin tätä Subnauticaa lisää. Ja jos teillä heräsi mitään kommentoitavaa, sanottavaa, niin jättäkää sitä kommenttia videon alapuolelle kommenttilootaan. Ja jos ette vielä meikäläisen kanava pistäneet tilaukseen, niin kannattaa pistää tilaukseen siitä tilanapista. Niin pysytte perillä meikäläisen uusista videoista sitä mukaan, kun tänne meikäläisen kanavalle tulee. Mutta joo hei, eipä mulla oikeastaan mitään kummempia sanottavia tuu tähän loppuun mieleen, joten kiitoksia, että katsoitte pidemmittä puheitta. Se on Glyffi, moro!